Tervetuloa Pirkkalan perelle, lumoavien järvimaisemien sydämeen. Loistava sijainti aivan Tampereen kupeessa tarjoaa ainutlaatuisen yhdistelmän monipuolisia mahdollisuuksia rauhallisessa ympäristössä. Nauti rennosta ja kiireettömästä elämästä vihreän luonnon keskellä. Kattavat palvelut ovat aina lähelläsi laajojen kulkuyhteyksien ansiosta. Koe yksi Pirkanmaan arvostetuimmista ja halutuimmista asuinalueista. Rentoudu rauhoittavissa rantamaisemissa vuoden jokaisena päivänä. Tutustu T2H:n ihaniin koteihin osoitteessa t2h.fi.